Ping ping. Tervetuloa Tartsani tänä kanavittu. Tartsan, kapteeni Tartsan, Piraattiradiokanavalle. Vauhtia, tai väännän hanat kaakkoon. Etkö sinä tajua, että minua väsyttää, kun en ole nukkunut kohta vuorokauteen? No perkele, rupea nukkumaan vaan. Voin avata hanat ja tappaa kaikki. Älä unta näe, että annan sulle semmosen nautinnon. No kun oot nu hias paska kävelemään, niin minä... Niin mitäpä mieltä oot käytävän sisustuksista? No aika tyhjää on. Eihän tänne ole mitään jätetty. Enkä minä nyt mitään apuja sulle jättäis. Pöytiä, penkkejä. Niin, jätäpä tuo reppu siihen lattialle. Vai väännäkö hanasta? No selvä. Uskotaan, että sinulla on valta ja hanat ja kaikki käsissä. Ja tässä flappitaulussa lukee ekana, että... Mitä vittua tämä on? Tykkäätkö? Syytä säveltini päätin pistää piristämään lämpimästi taustalla. Just. Elikkä taulussa lukee opetuspanta. Pannassa on poranteria poikittain kurkkua vasten, joka pyöriessä kairaa kurkun auki ja pään irti. Ihan sairasta, eikö? Hyi vittu, miltä se näytti, kun testattiin niitä vapaaehtoisilla korilloilla. Mitä vittua? Ootko sä tappanut porukkaa tätä paskaa tehessä? Tappaa on kyllä, se on vahva sana. Sanotaan vaikka, että epäonnistuneita yrityksiä tuli aika lailla. Pitihän nämä laitteet rakentaa ja testata ensin. Ja voin taata, jok ikinen ansa varmasti toimii. Vittu sä oot sairas. No, jatketaan. Mitäs? Kuka tuolla huoneessa on? Frankie boy! Ei! Frankie boy, ei! Missä sun nahkatakki on? Koita kestää, Kamu, päästän sut vapaaksi. No, kukas tuossa toisessa huoneessa on? No voi kokkelikärsä sentään. PP-mulukkuhan se tuolla hikoilee ja ulisee. Vittu, älä täriseekin näköjään. Voi, näyttää enkelitahna tehneen hänestä enää haamun entisestä. PP, tämä armahdus on kyllä kivulias, mutta pääset pois tuskistasi. Pelastan Frankin ja tapaan PP. Ai, sinä teet nui. Perkele. Ja taas meni uti. Merkkaappa siitä mulle miinus. Onko teillä joku saatanan vedonlyönti siellä käynnissä? No tietenkin. Ei vittu. Voit tajuta, miten tylsää on katella vain ruutuelämää vagina hellyyttä. Niistä tulee niin lötköjä ja lötöisiä ja lätyisiä, jos ei ole pakastinmahdollisuutta. Hetkonen, missäs kerroksessa sinä nyt oot? Toinen. Kuis? Hyvä homma. Menepä niitä yläkerran portaiden ohi sieltä lötkevy keltaisella tähdellä merkitty oven. Just, eikö oo hieno tähti? No mikäs ansa tämä sitten on? Happoako? Ei, kun se on Cheetan ja minun lemmenpore allas. Eihän se nyt näytä miltään, kun siellä ei olla lillumassa, eikä korillat on reunalla reippaasti potkimassa kuplia vetteen. No niin. Katoppa siihen viereiseen oven nyt. Ai, onko näitä mysteerihuoneita enemmänkin per kerros? Tämä seuraava on yksi testihuoneesta. No, mitä tuumit? Mistä? Tuollahan on vaan kourallinen gorilloja kovertamassa terttuja. Niin, vagina tehdään ilman pakastinta, eli turha. Mutta katoppa tätä. Ja hep. Vagina. Otetaanpa uudelleen. Ja nyt lähtee. Cheetah vagina.
Kuole! Teurastit sit saatana omaa väkeä. Niin, minua ei estä mikään vetämästä suunnitelmani loppuun asti. Ai siis, tänne jäi muutama lyönti. Mitkä sui nyt? Ai, nämä ja nämä. Kiitos, sielutun kaamu. On se perkele kierro päästä tuo syytä, kun se tämmösenkin ansa on keksinyt. Ja nyt yläkertaa mulla on vielä tappovetossa muutama varma vetämässä.